Eli nyt ihan tälleen tietoiskunomaisesti tästä koronarokotustodistuksesta ja kirjaamisesta ja tämmöisellä agendalla ajattelin askeltaa. Eli nyt ihan tämä ensimmäinen asia on tämä kansallinen koronarokotustodistus, sitten tästä kirjaamisen laadun merkityksestä ja sitten ihan lyhyesti tuosta EU-asetuksen mukaisesta koronatodistuksesta. Tässä on oikeastaan se kuva, mitä mä haluaisin, että me tällä tietoiskulla nyt niin kuin tavoitellaan ja nimenomaan te rokotuksia antavat organisaatiot ja tietoja kirjaavat ammattilaiset siellä eri alueilla, niin te olette avainasemassa, että nämä kaksi asiaa tai tavoitetta toteutuu. Yksi on se, että me voitaisiin THL:ssä ajantasaisesti ja luotettavasti arvioida sitä, että miten ne rokotukset Suomessa ja eri alueilla edistyy, mutta myös tehdä sitä ajantasaista ja luotettavaa rokoteturvallisuuden ja vaikuttavuuden seurantaa. Sitten yksi keskeinen asia on tämä rokotustodistuksen muodostuminen sinne Omakanta-palveluun, mistä nyt viimeksi sitten eilen STM, Kela, THL yhteistyönä tiedotettiin sitten laajemminkin. Tällä hetkellä on se tilanne, että tuo kansallinen koronarokotustodistus on saatavilla Omakannasta 26. päivä toukokuuta eli ensi viikolla, mutta tilanne on tällä hetkellä se, että nämä tiedot tulee kansalaisille näkyviin vaiheittain ja käyn tuossa kohta läpi, että minkälaisia asioita tähän liittyy. Tämä koronarokotustodistus sisältää tiedot henkilön saamista koronarokotuksista ja nämä tiedot voi esittää siis omalta mobiililaitteelta tai tulostaa paperille. Todistus on aitous, on varmennettavissa sähköisesti ja tämä on maksuton todistus. Nyt tämä todistuksen käyttö on sillä lailla, että se on niin kuin rajaylitystilanteissa niissä EU-maissa, jotka hyväksyvät tämän kansallisen todistuksen rokotustodistuksen. Ja EU-maat voi siis itse päättää, että hyväksyykö ne tämän todistuksen vaiko ei. Ja kansalaisen tulee itse selvittää tämän kohdemaan perusteella, että kelpaako tämä todistus vai ei. Ja mitään muuta käyttötarkoitusta ei ole määritelty. Ja tämä kansallinen koronarokotustodistus on käytössä niin kauan aikaa, kunnes tuo EU:n yhteinen koronatodistus tulee käyttöön. Vähän tästä teknisestä toteutuksesta ja tietotuotannosta, niin kantapalveluihin ja oikeastaan valtaosaan potilastietojärjestelmistä on nyt tehty ihan valtavalla vauhdilla tämän kevään aikana muutoksia, jotta nämä koronarokotukset saadaan näkyviin sinne Omakantaa oikein ja niistä on mahdollista sitten antaa todistus. Tällä hetkellä tilanne on se, että tämä tekninen toteutus tälle todistukselle, niin se on valmis siellä Omakannassa kyllä. Ja pääosin nämä potilastietojärjestelmiin tehtävät muutokset, niin nekin alkaa olla valmiit, mutta näitä takautuvia tietoja toimitellaan, että niiden korjaukset on vielä osittain kesken. Ja tämä tulee aiheuttamaan kyllä sen, että ensi viikolla ei kaikilla kyllä se todistus siellä Omakannassa näy, eli tässä niin kuin todistuksessa tulee olemaan vähän viiveitä. Tästä tietotuotannosta mä haluaisin ehkä kirkastaa tämmöisen kirjaajan näkökulman, että miten tämä tieto liikkuu ja miten tätä koko kokonaisuutta ollaan viety eteenpäin. Ja nyt kun siellä eri sote-toimipaikoissa rokotus annetaan ja ammattilainen sen kirjaa rakenteisessa muodossa sinne potilastietojärjestelmään, niin se tieto lähtee uimaan yhtä rataa pitkin kohti rokotusrekisteriä, joka perustuu siis avohilmoon. Ja se tieto saapuu sinne rokotusrekisterin aivan täydellisessä ja oikeassa muodossa. Rokotusrekisteristä me siis, kuten tuossa sanoin alussa, niin voidaan arvioida tätä rokotusten toteutumista, kattavuutta ja tehdä tätä vaikuttavuus- ja turvallisuusseurantaa, mutta me ei käytetä rokotusrekisteriä tämän yksilön rokotussuojan tarkistamisessa. Tästä samaisesta kirjaamisesta, niin se tieto lähtee myös toiselle uimaradalle ja tässä on ollut siis se tilanne, että se tieto ei ole päätynyt tavallaan täydellisessä ja riittävän rakenteisessa muodossa tuonne Kelan kantapalveluihin eli potilastiedon arkistoon.
Ja tästä johtuen se tilanne on ollut se, että sieltä terveydenhuollon ammattilainen on voinut kyllä katsoa näitä tietoja, henkilön rokotustietoja valtakunnallisesti ja Omakannasta kansalainen on voinut katsoa niitä tai löytää ne rokotustietonsa tämmöisestä kertomustekstistä pötkömuotoisena, mutta tästä pötkötekstistä ei ole pystytty sitä rokotustodistusta muodostamaan. Ja nyt järjestelmätoimittajat on tehnyt ihan valtavan työn, että ne on saanut tämän tiedon riittävän rakenteiseen muotoon ja tällä hetkellä nyt alkaa olla se tilanne, että se tieto päättyy myös tänne arkistoon tai kantapalveluihin oikeassa muodossa ja tästä riittävän rakenteisesta tiedosta se todistus voidaan Omakantaan tehdä. Nyt jos näitä muutoksia ei oltaisi tehty, niin se Omakanta-näkymä olisi tällainen, eli täältä rokotuksen välilehdeltä, niin siellä lukee, että tietoja ei ole. Nyt kun nämä tekniset muutokset on tehty ja tiedot kirjattu oikein, niin sitten rokotukset välilehdeltä, niin täältä nyt näkee tämän rokotussuojan ja rokotteen nimen ja tältä henkilö pääsee sitten katsomaan vielä rokotteesta tarkemmat tiedot. Rokotustodistus tulee suunnilleen näkymään, eli etusivun kautta täältä pystyy löytämään kansallinen todistus koronarokotuksesta ja siirry koronarokotusosioon. Ja tästä kun klikkaa eteenpäin, niin täältä tulee sitten todistus koronarokotuksesta ja täältä tarkista, onko sinulla koronarokotustodistus ja täältä se latautuu sitten PDF-muotoon. Ja tässä on nyt esimerkkinä vielä luonnokset, että miltä se näyttää paperilla ja minkälainen se digitaalinen koronarokotus, kansallinen koronarokotustodistus tulee sitten näyttämään. Se, että vaikka tämä tekniikka saadaan niin kuin kuntoon ja kaikki pelaa, niin eihän näitä todistuksia synny, jos se terveydenhuollon ammattilainen kirjaa ne tiedot väärin. Että kyllä tämä kirjaaminen on niin kuin kaiken A ja O ja olisi hirveän tärkeää, että tämä huomioitaisiin jo vahvasti osana sitä rokotustoiminnan suunnittelua. Että organisaatioissa varmistettaisiin näitä tiettyjä asioita, että siellä olisi jokainen ammattilainen koulutettu, tietää mitkä asiat täytyy kirjata. Siellä olisi rokotuspisteissä kirjalliset ja kuvalliset ohjeet, joista tietoja voi tarkistaa. Ja tiedetään, mistä kirjataan eränumero, tiedetään, että järjestysnumeron kirjaaminen on keskiössä, että olisi jotenkin semmoiset sovitut selkeät prosessit. Ja sitten ennen kaikkea, että olisi myös se, keneltä voi kysyä neuvoa, jos kirjaamisessa on epäselvyyksiä. Ehkä korostasin tässä sitä, että me ollaan nyt ekaa kertaa aika poikkeuksellisissa oloissa sen suhteen, että koska kansalainen tulee tarkistamaan ja näkemään nyt nämä kirjaukset ja nämä merkinnät ja kyllä se paine tulee kohdistumaan sinne organisaatioihin, jos se kansalainen huomaa, että siellä tiedoissa on virheitä tai se rokotustodistus ei sinne muodostu, että se aiheuttaa kyllä valtavan määrän yhteydenottoja ja ylimääräistä työtä ja korjauspyyntöjä ja toki myös mahdollisesti potilasturvallisuuden riskejä, jos siellä on tiedoissa virheitä. Että kyllä tämä kirjaaminen kannattaa hoitaa kerralla kuntoon, niin vältytään monelta. Me ollaan tehty tämmöinen tiedä toimikortti näistä koronarokotusten keskeisten tietojen kirjaamisesta. Ja tämä on nyt yksi apuväline, jonka voi printata tai ottaa siihen näytölle, ja jotta varmistutaan siitä, että kaikki tiedot tulee oikein kirjatuksi. Nostasin tässä nyt ne ehkä todistuksenkin valossa niin muutaman keskeisen asian, mutta että aina rokotustiedot kirjataan rakenteisesti sinne jatkuvan potilaskertomuksen näkymään preventio-otsikon alle tai suoraan rokotukset näkymälle. Eränumero on ainut tieto, millä me voidaan seurata rokotusturvallisuutta. Ja tämä tieto on merkitty rokotepulloon tai yksittäiseen rokotepakkaukseen. Se on usein batch lots, erä tai sats merkinnällä.
Sitten on alleviivannut tämän järjestysnumeron, eli tämä on nyt semmoinen tieto, joka tulee kirjata numerolla 1 tai 2 riippuen siitä annetusta annoksesta. Ja jos tämä tieto jää puuttumaan, niin se on suora linkki siihen, että kansalainen ei rokotustodistusta tule saamaan. Eli tämä on nyt semmoinen, joka pitäisi erittäin, erittäin huolella huomioida. Eli numerolla 1 tai 2 ei mitään muuta merkintää eikä tyhjää. Sitten rokotuspäivä, rokotteen kauppanimi luonnollisesti ja sitten tämä käynnin tilastointi, jotta varmistutaan siitä, että tiedot siirtyy sitten avohilmapoiminnalla valtakunnalliseen rokotusrekisteriin. Me ollaan nyt kehittämässä ja yhä edelleen nyt vielä tätä meidän laaturaporttia, koronarokotuskirjausten laaturaporttia, joka on nyt teille työkalu näiden kaikkien tietojen, toisaalta sen määrän, mutta sen laadun tarkistamiseen liittyen. Ja me ollaan tehty tähän pieniä muutoksia, eli me ilmoitetaan nyt tavallaan tämä kantapalveluiden osalta näkyvät tiedot, eli ne potilastiedon arkiston tiedot tämän rokotustodistuksen näkökulmasta ja sitten sen lisäksi vielä rokotusrekisterin osalta. Ja kannasta näkyvistä tiedoista, niin siellä on nämä koronarokotuskirjausten kokonaismäärät. Siellä pystyy katsomaan tätä kirjausten laatua nimenomaan tämän rokotustodistuksen näkökulmasta ja vertaamaan sitten tätä, että mitä siellä potilastiedon arkistossa näkyy ja mikä määrä näkyy rokotusrekisterissä. Eli tässä näissä luvuissa vielä paikoin on eroa, koska näitä takautuvia tietoja toimitetaan koko aika arkistoon nyt jälkikäteen, mutta lähtökohtaisesti näiden lukujen pitäisi täsmätä aika lailla toinen toisiinsa, että silloin ollaan hyvällä mallilla siellä kyseisellä alueella. Rokotusrekisteristä ehkä nostaisin sen, että sieltä todella voi siis katsoa rokotetuotteittain niiden kirjausten lukumäärän ja sieltä voi katsoa tämän eränumeron, kuinka hyvin se on niin kuin kirjattu, että onko siellä virheitä ja mahdollisesti parantaa vielä sitä eränumeron kirjaamisen tarkkuutta. Ja sitten siellä on niin nämä korjausta vaativat rokotuskirjaukset, että nämä on ihan identifioitu päivämäärän mukaisesti sinne, että näitä pyydetään korjaamaan, että ne on niitä kirjauksia, joista me ei olla luotettavasti voitu koronarokotetta tunnistaa. Nyt organisaatioissa olisi hyvä valmistautua nyt näihin kansalaisten tuleviin yhteydenottoihin. Niin kuin tässä esityksessä on nyt käynyt ilmi, niin me ei pystytä kaikille rokotetuille muodostamaan sitä todistusta toukokuun lopussa. Ja juurikin näistä syistä, että osalla potilastietojärjestelmän toimittajista nämä muutokset on vielä kesken ja tietoja tulee takautuvasti. Tai sitten siellä, että siellä rokotusten kirjaamisessa on puutteita tai viiveitä. Sekin kannattaa huomioida, että nämä tiedot tulee Omakantaan viiveellä. Eli ehkä kertoo siellä paikallisessa viestinnässä myös sitä, että kun kansalainen saa sen rokotteen, että ei hän nyt sitten samana päivänä mene sinne Omakantaan katsomaan ja ole yhteyttä, että miksi minun tietoja ei täällä näy. Eli näissä on viiveitä ennen kuin ne näkyy sitten siellä Omakannassa. Me tullaan tekemään tämmöistä kansallista viestintää hyvinkin paljon tässä, että me pyritään auttamaan sitä, ettei se kaikki yhteydenotto tulisi sinne organisaatioihin, mutta korostasin tätä alueellisen viestinnän nytten tärkeyttä, että tätä paikallista viestintää pyritään tuottamaan tietoa myös tämän paikallisen viestinnän tueksi. Ja miettiä niitä paikallisia toimintamalleja, kuinka eri tilanteissa sitten toimitaan, kun kansalainen on mahdollisesti yhteydessä siihen omaan terveyskeskukseen, jos se tieto Omakannasta puuttuu tai jos kansalainen ei esimerkiksi pysty käyttämään Omakantaa. Tässä on yksi esimerkki, miten nyt voisi toimia, jos asiakkaalla ei näy tietoja rokotuksesta ja koronatodistusta sieltä Omakannasta, niin aina kannattaa varmistaa siellä, että asiakas etsii tietoja oikeasta paikasta ja kertoa se, että milloin ne yleensä on nähtävissä, huomioida aina sen oman organisaation tämmöinen viivästys- tai arkistointikäytäntö. Ja jos sitä todistusta tai rokotustietoa ei siltikään löydy, niin aina
selvitetään se asia ensin organisaation sisäisesti, että löydetäänkö siellä kirjaamisvirheitä, miksi se tieto puuttuu, vai onko se tieto tallennettu potilastiedon arkistoon niin kuin huonosti tai että se ei ole sinne siirtynyt. Ja tässä voi käyttää apuna arkistohoitajaa tai tietojärjestelmätoimittajaa, joka auttaa sen asian selvittämisessä. Ja tekee sitten tarvittaessa häiriöilmoituksen kantapalveluille, mutta asiakasta ei tule ohjata ottamaan yhteyttä kantapalveluihin, että nämä hoidetaan sitten organisaation sisäisesti. Sitten näitä kansallisen rokotustodistuksen vaihtoehtoja, että jos se asiakas ei käytä omaa kantaa tai todistus ei muuten teknisesti onnistu, niin aina organisaatiolla voi olla oma dokumentti tai rokotusnäkymän tai tiedot voi tulostaa sieltä potilastietojärjestelmästä tai hyödyntää sitä asiakkaan omaa rokotuskorttia tai WHO:n keltaista korttia. Mutta tuohon valtioneuvoston asetukseen viitaten, niin rokotetuille on tarvittaessa kuitenkin annettava todistus siitä saadusta koronarokotuksesta. Yksi slaidi vaan tästä heinäkuussa valmistuvasta EU:n koronatodistuksesta, eli puhutaan tästä vihreästä todistuksesta. Eli tässä todistuksessa on siis todistus koronarokotuksesta, todistus koronatestituloksesta ja siitä sairastetusta koronavirustaudista. Ja tässä on niinku ajatuksena tämmöinen yhteinen kehys, jolla voidaan toisaalta myöntää, varmentaa ja hyväksyä nämä kolme eri todistusta. Ja nämä todistukset tulee sitten käyttöön samalla kertaa ja ne saa kaikki omaa kannasta. Ja kun tämä vihreä EU-koronatodistus tulee käyttöön, niin sen jälkeen se korvaa tämän kansallisen koronarokotustodistuksen. Ja tämän EU-todistuksen tavoitteena on helpottaa sitä vapaata liikkumista tämän COVID-19-pandemian aikana. Täällä on vähän lisätietoa, joka jää tänne sote-ammattilaisille ja kansalaisille näitä linkkejä. Ja sitten ehkä mainostaisin tämän esityksen lopuksi tätä ensi maanantaina pidettävää Kela-THL-yhteistyönä koronatodistus-info. Ja tässä on agendalla näitä samoja asioita kansallisesta koronarokotustodistuksesta EU-vaatimusten mukaisesta todistuksista, mutta myös tätä asiakaspalvelua ja viestintää. Ja tuolta Kelan sivuilta linkki löytyy, että ei tarvitse ilmoittautua etukäteen, että tätä voi tulla kuulolle. Nyt en ole ihan varma, että pystytäänkö tätä nauhoittamaan tätä tilaisuutta vaiko ei, mutta on vastaava tilaisuus kyllä, mikä pidettiin tuossa jo viime viikolla, mutta tähän pääsee kuulolle myös. Hyvä. Kiitoksia minun puolesta ja mielelläni vastailen kysymyksiin.